Suomen Lapin koira, tuo turkkinen keskisormi ihmiselle, joka ajatteli, että otetaanpa kiva perhekoira. Joo ei. Tässä on eläin, joka näyttää pehmolelulta, mutta käyttäytyy kuin pikkukylän suurin juorumuija. Se tietää, mitä kaikki tekevät, missä, milloin ja miksi, ja se huolehtii, että koko saatanan naapurusto saa kuulla siitä. Haukkumisen olympialaisissa Suomen Lapin koira ei ainoastaan voittaisi. Se tuomitsisi kaikki muut kilpailijat äänekkäästi ja sitten aloittaisi oman haukkumaratonin, joka kestää seuraavat 12 tuntia. Se ei hauku siksi, että se pelkäisi jotain. Se haukkuu, koska se haluaa. Se haukkuu ilmalle, auringolle, varjoille, ajatuksille, sille yhdelle kiveen juuttuneelle lehdelle, joka ei ole liikkunut 2 kuukauteen, mutta ehkä voi silti tehdä jotain epäilyttävää. Yritä kävellä tämän koiran kanssa kadulla ilman, että se ilmoittaa jokaiselle ohikulkijalle, että olet petturi, syntinen ja ehkä mahdollinen murhaaja. Ei onnistu, ja se turkki. Herran Jumala, Suomen Lapin koira ei karvan lähtöaikaan tiputtele yksittäisiä karvoja. Se suorittaa täysimittaisen ydintuhon koko kotitaloudellesi. Se ei edes vaihda karvaa, vaan suorittaa kausittaisen turkin räjähdyksen, joka peittää kaiken ympärilläsi niin täydellisesti, että luulet hetken asuvasi keskellä viidakkoa. Immuroit kerran, turkki on jo kasvanut takaisin vahvempana kuin koskaan. Yrität pitää sohvan puhtaana. Unohda se on Suomen Lapin koiran omaisuutta nyt. Ja kun yrität komentaa sitä, Suomen Lapin koira ei tottele, se neuvottelee. Se katsoo sinua kuin lakimies, joka puntaroi, onko vaivan arvoista noudattaa käskyä. Istu, miksi, mitä hyötyä siitä on, ai annat namin? No ehkä sitten, mutta tämä ei tarkoita, että olen samaa mieltä. Se on käytännössä villieläin, joka on joutunut väärään todellisuuteen ja yrittää nyt selvittää, kuinka se voi maksimoida elämänsä kaaoksen mahdollisimman tehokkaasti. Ja ihmiset, jotka sanovat, että Suomen Lapin koira on helppo kouluttaa, naurattaa. Tämä koira on älykkäämpi kuin sinä. Ja se tietää sen. Se ei opi asioita. Se päättää, mikä kannattaa opetella ja mikä ei. Odota, haluatko minun tekevän jotain? Okei, mutta miksi? Suomen Lapin koira ei ole koira. Se on filosofi, jonka päässä pyörii eksistentiaalinen kriisi joka ikinen päivä. Sinä et omista Suomen Lapin koiraa. Se omistaa sinut. Se on tuomitsijasi, arvostelijasi ja satunnainen terrorisoijasi, joka varmistaa, että elämäsi ei koskaan ole liian mukavaa. Mut hei, ainakin saat ikuista seuralaisuutta, vaikka se seura tarkoittaakin loputonta haukkumista, karvojen invaasiota ja sitä tunnetta, että kotonasi asuu muinainen lappilainen henkiolento, joka on vain naamioitu